And then, how to use the old-fashioned phone. Like this. 8 1 1 9 4 9. It's alarming. Ringing. Well, the secret door opens. Piilotettu huone. Lupaavaa. Mikä tuo ääni on? Se kuuluu ilmanvaihtoputkesta. Oh no! It's not a grenade. Oh, it's a paper. Minä? Kävelemässä johonkin. What is that? Bicycle bell. So now we can get to the... Okay, that's the train. F-O-R. T-L-S-S. Dual link security system. Okay. So we need the floppy for the 6th. We don't have a... Or do we have? So we need two more keys. Something is missing. Lerppuasema. In good condition. Okay.
So now we need to get the security token, and I know where to get one. Valtuus sektori kuutoseen. Loading token from the floppy disk. Now it works. Yeah, that's pretty normal sound. In case you didn't know. 4 project. Launching auto start. I have 2 keys and 1 keyhole. Okay, let's go and check the nether. Another place with the kahvapuut. Okay. This should work. Hello. Miksi minä? Isä sanoi, että jos sille tapahtuu jotakin pahaa, niin minun häätyy katsella ihmisiä, jotka tulee etelästä. Mitä ihmisiä? Minä en tiedä, niin se sano. Se sanoi, että tänne on tulossa ihmisiä etelästä. Ja että minä en saa luottaa kuin naisiin. Viekkö se minut ishan laivhan, että ne voipii sitten viiä minun kivut pois. Isä sanoi, että se laiva käyttää tosi paljon polttoainetta. Ehkä jossakin on asiat paremmin, ja ehkä siellä olisi sairaaloitakin. Sori,
mutta mä en ole täällä pelastamassa sua. Tai ihme, mitä sä odotat. Mutta minä en tiedä, miten minä enhän selviyyn. Minä en tiedä, mitä minä voin enhän syyä. Ötököitä, sieniä, marjoja, kasveja, eläimiä ja mitä vaan löydät. Jatkat vaan kattelemista. Haluaisitko sä kertoa, mitä sun vanhemmille tapahtui? Minun äiti kuoli syöpään. Isä ja mie hautasimme sen pihaan. Mulla on sitä ikävä joka päivä. Mä oon pahoillani. Siitä on jo kauan. Ennen kuin äiti kuoli. Se sanoi, että on pahoillaan, kun mä olen saanut tämmöisen elämän. Isä tahtoi tehdä siitä paremman. Se halusi viiä minut johonkin mukavaan paikkaan. Me ajoimme kovaa ja hopusti. Ja sitten mie kuulin laukauksen. Okay, it was murder. Me törmäsimme ja mie iskeyvyin etupenkiin. Maailma pyöri ja mulla itketti. Mie näin, että isä makas kiviikossa, kun revitty nukke. Sillä oli naama aivan veressä. Sitten mie näin, että joku tuijottaa meitä. Mulla pelotti niin paljon, että mie vaan juoksin niin kovaa kuin pääsin. Sitten mie painuin methän piiloon ja mulla vaan itketti koko ajan. Minä en pystynyt hengittämään. Mulla ei ole ikinä pelottanut niin paljon. Yksi yö menin takaisin ja näin, kun kuolema laittaneet hauthaan. Isä sanoi, että kuolema viepii meidät kaikki hauthaan, jos olet kovaa osaa elämää. Silti mie itkin paljon sen ja äitin takia. Mie söin sen lääkeen, että mulle tulisi parempi mieli, kun mä olin nähnyt, että sekin teki niin kuin äiti kuoli. Sen jälkeen se aina käyttäytyi ouvosti ja hoki anteeksi, anteeksi. Joskus mie vain makkaan maassa ja tuijotan tähtiä. Yritän ymmärtää tätä maailmaa. Monesti mä olen niin yksinäinen, että rintaan sattuu. Tämä ei vie pois sun surua, mutta mä tiedän miltä susta tuntuu. Mun vanhemmat kuoli kans ja mä kaipaan niitä ikuisesti. Masennus ja pimeys nakertaa meitä päivä päivältä. Sun pitää vaan taistella sitä vastaan. Huomenna on parempi. Miksi sun isä yritti viiä sua sairaalaan? Kaikkialle sattuu ja mulla on kipiä olo. Äiti sanoi sammaa. Miekin kuolen. Sä piirsit miehen ratsailla. Tiedätkö, missä se on? En. Et tiedä? Vai et halua kertoa? En tiedä. Se tuli huoltoaseman pihaan, enkä mä olen nähnyt sitä sen jälkeen. Ehkä mä olin pettynyt, kun se olikin mies eikä nainen. Miksi sä piirsit sen? En mie tiedä. Mie vain piirrän kaikkea, mitä näen. Pärjäile. Pärjäile. Take care. Poor kid is waiting for some kind of salvation. Her dad tried to save her by taking her to some kind of big boat. She eats anything she can find or steal. I did the same, but I was older at the time. She saw Toivo and his horse at the gas station yard, but that it's all that she knows. Mother died from the cancer and her dad died in a car crash. Not a mother, but it would break my heart to know that my child is wandering around, scared and hungry. I need to figure out what to do with her. Okay. Tyhjiä koiran ruokapurkkeja. Okay. Okay, that's what he actually uses the chainsaw for. Okay, that's a boat. And that's the same guy who threw the Molotov and shot this. Yeah. Isä sanoi, että nuilla saapi kivut pois. Okei. Isä ruukas sanoa, että net ei ole penikoille. Muutin paria. Psychic stimulant.
Well, he looks like a death. Puiset kainalosauvat. Crutches. Kaksi suojapukua kaasunaamareilla. Nice. Siellä on puiset kainalosauvat ja suojapuku nassella. Okay, let's try to drive to the tunnel, see what happens. It's just probably I need to synchronize the system in two places, because I can get the... Panssariovi merkinnöillä 6O1. Panssari... Okay, so... Okay, apparently we need to solve the puzzle. I don't want to watch commercials, I want to get some hint for this game. But I don't see, this guy never said that he could be, like, willing to help. I need some help, okay. Mulla olisi tarvetta avulle. And he's not a chainsaw murderer. Niin? Sun tarvii vaan kääntää avainta muutaman kerran. Sitä minä varmaan saatat tehdä. Ehkä sulla olisi parin peittää, että sekään yrittäisi tehdä tätä. Okei. Okay. Pakko. Yep. Ei ole muita vaihtoehtoja. Yeah, he actually knew the... Tajuakko se siihen, että sulet aikeissa avata Pandoran lippan? Älä oo niin dramaattinen. Yeah. Don't be so dramatic. Se on somasti kesken se projekti. Ja epävakkaa rototyyppi. Minen tajuan pitäisi ja tahot saavuttaa tekemällä tämän? En minä, vaan kommuuni. Voi Ietari kuiten. Onko sulla etes radiopuhelimia? Joo, on ne mulla. Yeah, two radiophones. Jaa. No mies se kuitenkin lähde täältä pois. Eli ainakaan minä en ole täällä, kun paskalla sähtää tuulettimme. Jep. Oota täällä. Mä otan yhteyttä pian. Okay. Maybe I was stupid, but I really didn't understand that this requires two and it should have been said. Yeah, because we don't have a much of any guidelines here. What is this system? How it's operated?
kävellyt. I mean, it would be nice to be able to play games without using walkthroughs, because that was obscure as hell. Okay, let's hydrate. Thank you. Okay, we can walk, probably. Okay, that's a nuclear train. Okay, that is a nuclear train. But where is our friend? Did he try to... Did he try to get here with other, some other way around? Ei mitään. Okay, that's nice. I'm hoping this is the same code. That worked out. Also, in this situation, the game could say that I need to set the code. So, a bit more feedback. Otherwise, this has been cool and I haven't got stuck too many times. Okay, nice. Okay, she fall on her face once again. Okay, that's a thick chair. She has hit her head in this game like over 3 times already. Look at that. That seems like a floppy disk. Moving stuff.
Let's do a save first before we start to fiddle around with the nuclear reactor. So what's the code word? No data phone. Oh no. Matriisi tulo. Okay. Override code. Mitään ei tapahdu. Oh no, paper is out. Can you print to the screen? Miksi? Why? Saat aikaa 5 pitkää sekuntia. 1. There's no paper. 2. Kolme. Neljä. Total parody of the printers. 5. Okay, apparently they were paper. 6. Musiikkia korville. Veikkaan, että tulevaisuudessa nää pelittää kuin junavessa. No. 'This is stupid puzzle.' Like, if there were any hint that this project is using the dates as a code or daily code, but there were no hints about this, even if staring at your face. This is like a logical jump that, hey, date is somehow the code here. Right. Aika halpa putsle. Olen kyllä vähän samaa mieltä nyt. Mm.
Näiden dokkareiden mukaan on mahdollista johtaa sähköä tunturille. Nää paperit on paras todiste, mitä voin toimittaa. Wait, what? Selvä. Eiköhän mennä. I mean, what? Tämä on meidän mahdollisuus, jos me tosissaan tahomma sähöt. Miepiä, että ratkaisu on tässä. I like the style, by the way. Enpä tiiä. Toisen valontuojas näyttää epäilyttävältä. Valontuoja. Yeah. Like a mietipä nyt vähän näitä kaikkia mahdollisuuksia. Olakon, mutta jos se tekee kannoille jotakin, niin... Okei. Tervetuloa. Do not touch the chickens. I get it. Portti auki! Okay, do not touch the chickens. Let's check the tower. Okay, I hope she doesn't fall face down. Okay, nice. Nice to have more puzzles. I'm not a radio engineer, so... What the... Okay, so, let's see. Okay, that's working. Taking it away from there, so we are still needing. Here. That's kind of changing between those. Kind of boolean values. Okay, that this is doing the thing.
we have a this here that's missing. Okay, now it works. Trial and error. Nähä. So where's the radio? Se on yhdistetty nyt radiomastoon. Okay, we could actually go and return this mission to this chainsaw guy. Radio ja masto toimii nyt. Se on hyvä se. No, pitää hakea pari juttua. Menen tosissaan tiiä, mitä sanoa. Minä en uskonut, että ikään näkisin tätä päivää. Mä olen liian rätti juoksemaan turhan tähän, mutta pakko kai se on käydä mutkin katsomassa. Mä olen sanani mittainen mies. Okei. Tässä on ohjeet. He's happy to short on verse though. Se voipi olla vähän äkäinen. Ehkä parempi, jos et sano sille, että mie kerroin, mistä sen löytää. Okei. Quite a map. Okay. This doesn't look very good. Perinen tukki. Ihmisten nahkariekaleita ja vaatteita. Mhm. Metallinen luukku lukittu riippulukolla. Aggregaatti pakoputkeen on kiinnitetty kumiletku. Okay.
Toivo, ethän sä voi tällä tavalla piiloutua. Painu vittuun ja auta mua. Jalkaa sattuu, niin mä oon perkeleesti. Mitä tapahtui? No mä olin tutkiskelemassa yhtä kylttitelinettä. Multa lyöttiin taju kankaalle ja sit mä heräsin täältä. What? Okei. Okay. Psycho killer. Okay, that's not a good thing. So he's a cannibal as well. So that's the bloody, not wasn't a rabbit. Was human blood. Voi vittula väki. Yep. Mä luulen, että haavassa on matoja, jotain liikkuu siellä. Sattuu niin saatanasti. Mä löysin heroiininappeja. Nyt ei oo parempaakaan. Voi helvetti, kunhan veistän kivun. Heikottaa. Pirveten pillereitä. Näillä rupeaa jalka liikkumaan. To improve blood circulation. Koita katella kainalosauvat tai jotain. Koitan. Löysin sen veturin. Sä oot erehtynyt. Siellä se oli. Ainut, että sen katto on vähän vaurioitunut. Ei sillä väliä. Ne lähettää porukkaa auttamaan. Hyvä homma. Mä jotenkin ajattelin, että se olisi huhu ja en tiedä. Tästä pitäisi ilmoittaa nyt kommuuniin. Auton lälläri ei riitä. Mutta mä tiedän, mistä se onnistuu. Laitetaan sut kuntoon. Hei, ennen kuin meet. Voit sä antaa mulle aseen? Mut kyllä sä tiedät. Mä en ikinä luovu mun aseesta tai veitsestä. Mut jos me ajatellaan tätä tilannetta. Nähä. Yeah. Maybe she needs the gun. Okay, so this ended up being a psychopathic story. So the Se on yhdistetty nyt radiomastoon. And I can't use it. I suppose we are going to meet with the psychopath. Who is not here? Mun työkalupakki. Mun työkalupakki. Okay, where is the guy? Torakka päivässä. I think the crutches were here. Hello. Yeah, I was thinking that... Kainalosauvat löytyi. Yeah, this was so much a Chekhov's gun that I was thinking that somebody is going to need this. Tilataan sut ylös ja menoks.
No? Mietin vaan, että mitä täällä on tapahtunut. She's going to tell him. Ilmeisesti Esko ampui autoa kohti, ja myöhemmin Viljo-niminen jätkä hautas ne. Jep. Onks ne kuollut? I hope so. Ystävänä, se päätti haudata ne elävinä. Nyt alkaa jo tosissaan potkia. Murhen näytelmä muiden joukossa. Niin. Lähetään. Right. Oh, she's keeping her cool. Although she has been hit head several times already. Okay, now we can use the radio. Kuulokkeet. Mikä toi huone on? Se on varasto. Vilkasetko, olisiko siellä kuulokkeita? Oot sä kunnossa? Probably not. Loistavassa. Yeah. Kun vanhentunut heroiini. Yeah. It might get old. Kuulokkeet. Okei. Okay. Kuulokkeet. No, the psychopath is coming. Okay, why did he lock her inside? Mitä vittua sä touhuat? Mä löysin sut ja veturin. Siitä pitää ilmoittaa keskukseen. Mitä sä kuvittelit? Että me jotenkin pystyttäis ajamaan se tältä pois? Ne sano, että sä tietäsit enempi siitä. Vai niin ne sano? Ei ne meitä sinne takaisin taho. Meistä tuli ongelmia, ja tää on vaan niitten sairas tapa päästä meistä eroon. Maybe true. Jos mä saan hoidettua tän, ne harkitsee uudelleen. Paskat ne mitään harkihee. Tuskin ne ees usko, että koko vehettä on olemassa. Toimarit ei päästäs meitä sisään, jos me palattas. Ja vaikka sä onnistuisit toimittamaan veturin jotenkin, ne nappais sen kun tikkari lapselta ja potkis sut pihalle. Se vittu loppu nyt. Jos saatat yhteyttä niihin, ne lähettää veturin kuljettajat ja toimarit niitten matkassa. Ne tappaa meidät molemmat ja vie veturin pois. Ne tietää, että sä kuuluit kannibaalien ryhmään. Ja sä sanoit niille, että se on totta. Ne oli kuullut jotain. Pistivät kertomaan. Oisit jättänyt tulematta. Miksi sä jätit reittimerkit? Vanhasta tottumuksesta. Very se on nyt täällä. Story. Mä lähden nyt. Minne? Tankerille. Aa. Sulla
Mulla ei oo ees sitä penskaa mukana. Mitä penskaa? Ne kertonut sulle. Et sä pääse sinne ilman sitä lasta. Ne heittää sut takaisin mereen. Sä tiedä mitään tästä. Vitun tyhmä akka. Pidä pää kiinni. Toivo, anna mun mennä. Mä annan sun mennä. Tuskinpa. Mut potkittiin kommunista sun takia. Mä menetin jalan kannibaalille. Ja koska sä oot vittu kannibaali, mä kadun sitä päivää, kun mä otin sut kommuuniin. Sä olit mulle vain pelkkä elävä seksinukke. Okei. I wonder how the game is going to wrap up. I'm smelling a chance to make a sequel. Okay, so he left. But she has radio still and one friend. Okay, the kid has the radio. Okay. I wonder what's happening. Did the animations pass out or? Yeah, what's going on? Seems like it. Okay. Me ohjaushuoneeseen. Okay, so we can actually control her. Me katsomaan ohjauspaneelia. Painan nappia 3 RP1. Painan nappia 2H1. Painan nappia 4O1. Painan nappia 4N1. Men numeron näppiksen huoneeseen. I hope I got it right. Katon näppäimistöä. Okay, so let's remember. Yhdistä ysin piuhat.
Yhdistä 11 sen piuhat. Yhdistä 4 piuhat. Yhdistä 3 piuhat. Yhdistä 5 piuhat. Yhdistä 2 piuhat. It's not working. Yhdistä 10 piuhat. Okay, that's the, well, that's way to punish ex-boyfriend. Oh, ouch. Okay, so it went up. Okay, 6 months later. Okay. Yeah, so, okay, so that's why there were two hazmat suits. Toivo keräs meillä kylässä muutaman kerran. Se jutusteli tankkereista isän ja Juhon kanssa. Ne on olleet kavereita kauan. Olisin häätynyt puhua siitä jo aikaisemmin. Ei se mitään. Mikä homma Nuken kanssa? Isä ruukas kantaa sitä ympärhinsä, niin minä ajattelin, että se tykkäisi siinä. Okei. Okay. Olen varmaan valmis lähtemään. Ootellaan vielä kevääseen. Louna hymyili. Sen silmissä oli sekoitus surua ja tuskaa. Tiesin, ettei se tulisi kestämään kovin pitkään. Hiljalleen toivo avun ja hoidon saannista murenivat kehon myötä. Asiaa helpotti vaan se, että hän pääsee äitinsä viereen. Okay, so, few thoughts. Thoughts about the game. I like the Finnish melancholy. That this was pretty cutscene heavy. I suppose that's how the games are nowadays made. Some puzzles were pretty difficult. And last puzzles were outrageously difficult because there were no hints about how you should make them. I do think that it's definitely a game that should give enough hints that it's possible to do. Or
if you are skimpy on the hints, make a hint, some kind of game function, element in game that gives you hints, what you should be doing. Some quests were slightly hard to track and logic, but otherwise it was pretty spot on, especially from the start. And yeah, this was psychopathic story in the end, and interesting story from Lapland. I would like to see more of these kind of games that are totally Finnish, and I like the 70s style, and I like the themes and a bit of Fallout and bit of Last Border came to my mind, that was old movie. So yeah, sure. Not the best game, but very, very good price and very stylistic in many situations. So I think this has a room for sequel. And wasn't too heavy on the game mechanics. So, well, some puzzles were a bit hard. that's the problem. The landscape and play area was small, but it was large enough to have like several layers for you to explore. Some pixel hunting, not too much, but the finding the dog food was. I think that might have taken most of the time. But anyway, yeah, good try, guys and girls. I like the style. I'm going to wait to see more of this kind of games coming out. And yeah, I like all the small details, like a Telemac kind of computer here. But yeah, very heavy in engineer IT kind of vibe in this game. So lots of old technology and stuff like that. Anyway, I'm pretty tired. Going to end up the broadcast here today. I think next week is going to be almost normal, but Fallout London is coming out, which is a modification for Fallout 4. So we are going to check it out. So this post-apocalyptic Fallout nuclear winter kind of gameplay continues. So we'll see how it's done. Is it any good? And we have lots of other games to play. Anyway, thanks for watching. And now I'm going to remove this shirt. It's pretty warm. Okay.